Kato Sauli, terve. No terve. No mitä rupikonna? No mitäs tässä? Niin, mörryä täällä. Meni kotiin, niin ihme kyllä, kämpässä ei ollut mitään autoa. Ei mitään, hyvä. Mutta sitten kun kaupungille piti lähteä, niin autotallissa, niin auto tipo tiessä. Ei näkynyt missään. Ei. Koko kaara täysin hävöksissä. Niin. Ei mitään, ei ristisielu, ainoastaan öljyläikkä keskellä lattiaa. Näin. Mä ymmärrän. Kato, me tehtiin siitä hot rotti. Ja teitte mitä? Hot rotti kaara tehtiin sun Nissanista, saatana, kun tuli upea. Vedettiin turbiinimoottori siihen, vaihdettiin kartaniakseli, sehän pelasko enkeli. Sitten lyötiin nitroglyserin tankki, niin jumalauta. Siis räjähdettä? Nimenomaan räjähdettä, kato. Koponen oli ratin takana siinä ja sanoi, että vedähän kammesta käyntiin, niin jumalauta se tärräs niin perkeleesti. Koponen sanoi, että eihän täällä näe yhtään mitään, mä vaikka hanskaa vetää saman tien, kato, niin tärrää siinä. Koponen, että näytä jotain merkkiä, mä näytin, kato, ruutulippu, että älä, lähde minnekään, kato. Niin jumalauta, sehän tärräs niin, että se näytti siltä, että harmaa lippu, että se ottaa hanaa. No mutta missä se auto nyt on? En tiedä, en osaa sanoa tarkkaan, mutta Lappeenrannassa on viimeksi nähty nimittäin. Oli Viipurin päin kovaa kyytiä menossa kuulemma, tullia kohti. Onko se muuten koskaan ajatellut perustaessa oli tuollaista autokorjaamoa? No ei se ole kyllä käynyt mielessä. Mies on autokorjaamossa kaikkein parhaimmillaan. Se on kokonaisimmillaan autokorjaamossa ja jumalauta semmoisen kartaaniakseli, siihen voi vaikka rakastua, se ei petä sua koskaan. Olisiko sulla lainata 70 tässä? Ei oo. Paha, kato, ei mullakaan yhtään rahaa, kun pitäisi ostaa mulle ja Koposelle, kato, tätä filiseiviä ja männenit. Nimenomaan, filiseivet ja männenit, kato. Parta pois ja sileet posket ja männenit poskiin. Autourheilumet, ne on aina sileitä ja haisee hyvälle. Ethän se voi mennä, se on mun auto, mun omaisuutta, et sä voi sitä tolla tavalla tuhota. Nyt mä näkisin, Sauli, jälleen kerran, että sä oot asian ytimessä. Kato, pidä tosta kiinni ja lujaa, kato, osta itsellesi ajohallarin, että pääset kokeilemaan sitä kaaraa. No niin, se on menoksi, Andy Lennox. Vaikka asbestia, kato, jos sattuu räjähtelemään. No niin, morkkis.